niin se on jo ulkoinen täällä taas ja tervetuloa uuteen videopariin. Ja mulla on eilen ilmoitettava, että mä loin noi yhteisön, PSN yhteisö. Se on mun eka yhteisö. Ja niin. Sen nimi on Jontun yhteisö. Jep. Sinne. Ja niin. Mä en tiedä miksi mä tein tämän yhteisön, mä vaan halusin kokeilla, minne tää on. Joo. Tulkaa juttelemaan. Tai niin. Se on mun yhteisö ja niin. Kyllä. Joo, ei tässä mitään muuta. Tykkää kommentoja moi. Niin. No niin, se on tässä näin. Odota hetki. Tässä näin on Jontun yhteisö. Tässä näin. Tulkaa ihmees. Liittykää jäseniksi. Ja tuolla on Call of Duty VV2. En mä muutakka kestynyt, mitä mä laitan tuohon. Mulla ei oo mitään profiilikuvaa tuossa, kun mä en oo ehtinyt vielä laittamaan, tai en oo kiinnostunut. Tai en mä osaa laittaa mitään kuvaa, niin... Joo, tulta tuohon, mä pyydän nätisti. Tollanen Jontun yhteisö. Tulta please, mä pyydän. Joo. Näkää vaikka aluksi nallekarhu. Toi. Ystäväksi ja liittynkää sitten. Eli nallekarhu. Nallekarhu 78. Pyytäkää sitten. Niin. Tulkaa ihmees. Liittykää ihmees. Noi. Yhteisö ja näin. Juu, moi.